Jackpot 2 syntytarina on vähän erikoinen siinä mielessä, että se tehtiin sen takia, koska valehtelija oli saanut edellisenä vuonna Tampereen festivaalilla tämä Risto Jarva-palkinnon, joka oli rahaa. Ei kovin paljon, mutta kuitenkin siihen aikaan ihan kohtuullisesti. Mutta se raha piti käyttää elokuvan tekemiseen. Sitä, niin kuin nykyään sen saa kai pistää omaan taskuun. Mutta koska meillä ei ollut tarkoitusta tehdä mitään muuta, koska mä olin valmistelemassa jo Arvottomat elokuvaa siinä vaiheessa. Mutta sitten oltiin tilanteessa, että tavallaan piti tehdä lyhyt elokuva. Koska myöskin tämä idea se oli siinä, että kun oli saanut tämän palkinnon, niin myöskin jotenkin elokuvasäätiö sitten antoi rahaa sen elokuvan toteuttamiseen. Niin kuin paljon on ollut maalarina aina tuossa alkuvaiheessa leffahommien ohella, että silloinkin oltiin jossakin lähiössä maalaamassa huoneistoa ja mietittiin sitten siinä, Aki oli mun apulaisena siinä, maalariapulaisena ja mietittiin, mitä tehdä ja tämmöinen idea mulla, että tämmöisiä kuvata tämmöisiä nuoria, jotka tavallaan toivonsa tai irtaantuneita tai tämmöistä realitisesti irtaantuneista nuorista ja sitten lähdettiin kehittelemään sitä ideaa ja me oltiin pelattu paljon flipperiä tuolla Christianin kanun baarissa meidän toimiston vieressä ja tästä syystä varmaan tämä flipperi sitten joutui aika keskeiseen osaan siinä ja saatiin sitten, käytiin ostamassa raha-automaattiyhdistykseltä 2 vanhaa flipperiä, jotka on siinä elokuvassa niin kuin, tavallaan sen juonen kannalta hyvin tärkeässä osassa. Ja, se varmaan sitten ehkä jos ei tätä Risto Jarva-palkintoa olisi tullut valehtelemaan, niin varmaan ei se ehkä koskaan tehty Jackpottia. Mutta se oli semmoinen, että haluttiin kokeilla vähän jotain muuta ja sen takia se elokuva myöskin sitä puhutaan, että se on joku science fiction, mutta ei se oikeastaan semmoinen, mutta se on sijoitettu tulevaisuuteen. Et siinähän on paljon viitteitä siitä, että kaupunki on aina tyhjä ja ainoastaan omituisia ihmisiä on jäänyt kaupunkiin. Ja siellä näkyy niin tällaisia viitteitä terrorismista ja palavia autoja ja kuolleita pankkiryöstäjiä ja näin. Et siinä on tämmöisiä viitteitä, niin kuin, että ihmiset on jättänyt kaupungin ja sinne on vaan jäänyt jotain hyvin vähän omituisia ihmisiä. Ja näiden nuoret on jäänyt sinne ja heille niin kuin, tavallaan ei ole enää mitään illuusiota muuta kuin pelata flipperiä. Oltiin jo alettu kirjoittaa Arvottomat käsikirjoitusta yhdessä ennen jopa valehtelijaa. Se sitten keskeytyi se Arvottomien tekeminen ja tehtiin valehtelija ja sitten tehtiin tämä Jackpot-käsikirjoitus. Kyllä meillä oli kokemusta jo yhdessä kirjoittamisesta. No, tämä oli hyvin simppeli tarina. Tänään ei ole sumua. Tarjoatko mulle jotain? Tarjoat sä mulle jotain? Mitä sä sitten haluaisit? Mansikkalimonadia vai? Meillä on tosiaan yhteys näihin muusikkoihin, rockmuusikkoihin. Tuntui siltä, että siellä niin se heidän kanssaan oltiin samalla aaltopituudella. Ja tietysti Eppu Normaali siinä vaiheessa niin oli just niin kuin, tavallaan niin kuin tehnyt läpimurron ja oli kovassa suosiossa. Mä muistan, mä menin tapaamaan Marttia ja Eppuja ylipäätänsäkin. Heillä oli Tavastialla keikka ja mä menin soundcheckin aikana sitten sinne tapaamaan Marttia ja kerroin tästä ideasta ja kysyin, että lähtisikö hän näyttelemään ja kyllähän heti lähti ja en tuntenut ennen Marttia. Ja tosiaan sitähän tuli aika pitkä ystävyys ja monta muuta elokuvaa sitten syntyi siitä. Et Martilla on ja aina ollut tiettyä tämmöistä kiinnostusta näyttelemiseen. Ja tosiaan niin kuin niiden rockmuusikoitahan me sitten Jaakin varsinkin vielä käytiin, esimerkiksi Kalmarin Uniossa oli pelkästään rockmuusikoita. Ja se on kaikki suomalaisen eturivin sen hetkiset melkein kaikki mukana. Ja ei muusikkoja näyttelijä, niin on vähän samaa rotua, että siinä niin kuin luontevaa käyttää heitä. Sen henkinen ilmapiiri jotenkin, tämä suomalais-Suomi rockin voimakas
tuleminen ja se ajatusmaailma, niin se sopi yhteen hyvin, hyvin pitkälle meidän oman ajatusmaailman kanssa. Eli sieltä haettiin sitä tukea. Mutta sitten mun koulussa Münchenissä joku oli tehnyt just elokuvan Jackpot, ja me saatiin tietää se vasta siinä vaiheessa, kun meillä oli tämä nimi Jackpot. Mä ajattelin, että täytyy muuttaa nimi, että pantiin se kakkonen siihen perään, ettei kukaan pääse syyttämään, että me ollaan matkittu, otettu nimi jostain jo olemassa olevasta elokuvasta. Ja myöskin sitten se Jackpot 2, siinä on, miten nyt on 2 flipperiä. Yritettiin sitten tehdä jotain vähän muunlaista, ja siinä niin visuaalinen puoli oli hyvin tärkeä siinä, että hakea jotain erilaisia tunnelmia. Ja Rami teki paljon töitä. Me esimerkiksi niin kuin, tämmöisen kalvojen ja filtreiden käyttöön, mitä mä en ollut hirveästi käyttänyt aikaisemmin, niin siinä aika paljon tehtiin tämmöisen niin kuin valauksellista työtä enemmän kuin keskimäärin jossain muussa. Ja myöskin se, että se oli tosiaan värielokuva, niin se oli tiettyä harjoittelua myöskin mulle myöskin näin kuin ajattelen arvottomia näin. Siinäkin mielessä mä halusin kokeilla jonkun verran nimenomaan tunnelmien luomista ja myös sitä, että valoja ei käytetä vain sisällä, vaan myöskin päiväkohtauksessa käytetään valoja tämmöisen. Niin kuin. Siinä mielessä oli ihan mielenkiintoinen kokeilu. Yleensäkin tämä mähän kuvaan hyvin pitkälle jo niin, että mä tiedän, miten ne leikataan. Ja myöskin kun ei ole paljon materiaalia, niin täytyy, ei voi kuvata vaan ja sitten miettiä sitten leikkauspöydässä, mitä tehdään. Että mä kuvaan hyvin pitkälle tietäen täsmälleen, että siinä ei paljon hukkaa meidän materiaalia, samoin esimerkiksi valehtelijan niin se oli hyvin ekonomisesti kuvattu ja valmiiksi suunnitellusti. Ja käytän usein tietysti pitkiä kuvia, niin kuin Jackpotissakin on hyvin pitkiä kuvia, joita ei tämmöistä vaan lähikuvia ristiin leikattaisi. Ja oikeastaan aika loogista, että mä itse leikkaan ne sitten, että ei siinä välttämättä. Ne on niin valmiiksi kuvattu jo siihen. Ja muutenkin minusta yleensä täytyy sanoa, että elokuvan rytmi ja leikkaus kyllä syntyy kuvauspaikalla. Että ei sitä vaikeasti niin sitä rytmiä mitenkään muuttaa. Juonikuvia ja tämmöisiä tietysti voi yrittää muuttaa ja paikkailla ja korjailla, mutta se niin elokuvan rytmi syntyy kyllä jo kuvausvaiheessa. Jackpotissa kaikki oli amatöörinäyttelijöitä. Jokainen näyttelijä on oma tapauksensa, mutta yleensäkin noita amatöörinäyttelijöitä ei niille voi lähteä vaatimaan, että ne olisi ammattilaisia. Niille pitää antaa se tietty, se mikä niille on, minkä takia olet ne valinnut. Sen takia, että sä pidät jostain syystä niiden jostakin asiasta tai olemuksesta tai ulkonäöstä. Sun pitää antaa sitten niin kuin heille se tila, että olla se, mitä he on. Että on niin kuin mahdotonta lähteä vaatimaan heiltä sitten, että ne olisi ammattinäyttelijöitä. Pitää antaa se oma tilansa, niin oikeastaan myöskin ammattinäyttelijöitä tietyllä tavalla, mutta heiltä voi vaatia sitten vähän eri tavalla tiettyjä asioita, mutta amatöörien kanssa, nehän valitaan just sen takia, että se kasvo kiinnostaa tai se olemus kiinnostaa tai näin. Ja pyritään sitten niin kuin, siihen, että ne olisi mahdollisimman luontavia siinä. Tulisi just se vaikutelma, minkä takia ne on siihen haettu tai valittu siihen rooliin. Yllätyin sitten itsekin, että se elokuvasta, että se oli myöskin Tampereen elokuvafestivaalilla ja sai sitten parhaan fiktion palkinnon. Ja varmaan osaltaan sitten myöskin Valehtelijan kanssa auttoi asiaa siihen suuntaan, että saan tehdä arvottomat, tai rahoituksen siihen arvottomiin.